Mut mihin me ollaan siis menossa tänään? No kerro sinä. Ei, mut mä en muista sen mestan nimeä. Se tässä on. Me ollaan menossa Making Moviesin toimistolle haastattelemaan tyttö nimeltä Varpu-elokuvan pääosan esittäjä Linneaa. Jännittävää! Joo. Okei, mut hei, kiitos, että sä oot suostunut tulemaan meidän haastateltavaksi. Ja aloitetaan ihan basicilla. Haluatko kertoa meille, että kuka sä oot ja mitä sä teet tällä hetkellä ja mikä ikäinen sä oot? No, mä oon Linnea Skog, mä oon 12-vuotias ja käyn koulua. Aloitat sä yläasteen kohta? Joo. Okei. Ja siis onks mä ymmärtänyt oikein, että tää on sun ensimmäinen elokuva, missä sä oot koskaan näytellyt? Joo, eka elokuva. Minkälaista se on ollut? Varmaan ihan uusi kokemus. Mutta se oli tosi hauskaa myös. Mut se oli varmaan raskasta. Kyllä se oli. Mä luulin, että mä jaksaisin enemmän, mutta sitten huomasin, että joka päivä kun tuli kotiin kuvauksista, niin oli ihan poikkea. Ei kyllä jaksanut oikein tehdä mitään. Miten sä päädyit näyttelemään? No, mä en oo niinku, aina ollut semmonen näyttelijätyyppinen tavallaan, että mä oon niinku tykännyt siitä, mutta mä oon ollut tosi ujo. Okei. Mutta mä oon ollut niinku teatterissa niin paljon kuin Iska on näyttelijä ja sit se vaan niinku yksi päivä niin Iska oli silleen, se oli monta vuotta sitten, että nyt tämmönen koekuvaus yhteen tämmöiseen oli elokuvaan, että haluatko se mennä. Niin sit mä menin, mutta silloin mä olin liian mä olin kai liian nuori siihen. Ja silloin sen jälkeen niinku, Iska on vaan aina sanonut, jos tulee jotain koekuvauksia ja sit mä menen kokeilemaan. Sitten mä en ikinä päässyt, niin sit mä niinku vähän, että se oli silleen, että sitten mut piti saada tähän koekuvaukseen mukaan silleen, koska mä olin niin väsynyt niistä, että en mä pääse. Okei. Entä sun vanhemmat ja perhe? Ne on varmasti ollut niinku paljon mukana tässä. On jo ollut, että mä viikkona mä asuin mun mummille ja vaarilla, koska kun mä asun Porvoossa, niin mä en oikein pääse kuvauksiin. Että se kestäisi kauemmin, niin mä asuin siellä ja sitten niinku viikonloppuna olin kotona. Että kyllä se oli vähän muuta se tälleen, mutta kyllä ne on niinku auttanut tosi paljon perhe varsinkin. Tää sun hahmos, Varpu, niin sehän ratsastaa. Joo. Niin minkälaista oli ratsastaa? Ootko sä koskaan ennen ratsastanut? Mä oon niinku ollut hevosen selässä, mutta en mä kyllä mitään ratsastusta oo, että se oli kyllä myös uusi kokemus. Oliko se vaikeeta? Oli joo, koska sehän oli niin, että Varpu on niinku ratsastanut kauemmin ja sitten mä en ollut yhtään ratsastanut, niin kyllä se oli vähän silleen haastavaa se. Pääsit sä oikeesti ajamaan autoa? Kyllä ne yhdessä vaiheessa niinku silleen tavallaan, että ne niinku työns autoa ja sit mun piti niinku ohjata sitä, mutta se ei mennyt niin hyvin, niin sitten kyllä ne sit auttoi siinä, mutta joo, en ihan onneksi. Sä sanoit, että on ollut tosi kiva kokemus, mutta mikä on ollut kivointa? Pystytkö sä sanoa? No tietysti näyttelyn leffas, koska mä oon aina halunnut tehdä semmoista. Ja sitten mä sain tosi monta uutta kaveria, joka on ollut ihan sika hauskaa. Hyvä. Entä mikä oli vaikeinta? Joudutko pyytää jossain apua esimerkiksi Selmalta tai muulta niin näyttelijöiltä? No jotkut tunteet on ollut vaikeita, niin jotkut surulliset tunteet on ollut niin ehkä vaikeimpia. Miten semmoiseen sit pääsee? No varsinkin Paula auttoi mua ja Selma auttoi. Ja sitten yhteen kohtaukseen niin Outi Mäenpää auttoi mua silloin siellä, niin ne on niinku auttanut eniten kyllä silleen ja antanut just jotain vinkkejä tälleen. Ajattelee kuollutta koiraa vai? Vähän semmosia ja semmosia tosi outoja juttuja joskuskin, mutta sit mä oon itekin yrittänyt niinku saada sen tunteen. Okei. Se on outoa nähdä itsensä lehdessä ja niinku telkkarissa, että siitä mä en vieläkään niinku pääse yli. Mut kumpi on sit oudompaa, nähdä itsensä telkkarissa ja lehdessä vai sit isolla leffaskriinillä? Isolla leffaskriinillä tosi outoa kyllä, sitten se on tosi outoa vieläkin miettiä, että tulee olemaan leffassa. Ja minkälaista on ollut työskennellä aikuisten kanssa? No ensin mä luulin, että se olisi ollut tosi outoa vähän, kun ei tunne ketään ja sit niinku kuukausi on niitten kanssa, mutta se oli tosi hauskaa ja ne oli kyllä
tosi mukavia. Ja sä sanoit, että sä haluaisit näytellä uudestaankin. Joo, haluan. Se oli niin hauska. Mut mietitkö, tai siis oot sä vielä miettinyt, että missä sä haluaisit näytellä? Että tämmöstä niinku realistista niinku draamaa vai jotain ehkä, en tiedä, fantasiaskiviä? En tiedä, kyllä kaikki on... Niinku olisi kiva kokeilla just eri juttuja. Se olisi hauskaa, mutta elokuvia haluaisin tehdä, koska se oli tosi hauskaa. Toivottavasti sä tulet tulevaisuudessakin saamaan uusia leffaduuneja. Toivottavasti. Se oli niin hauska.